Mä totean vielä tuosta Carmen-lehdestä, että ne lehdet, mitä oli jaossa aikaisemmin, ne oli ilmaisia, ne oli marraskuun kappaleita. Meillä on se politiikka, tämä uusi numero on sitten aina maksullinen, ja tämä on nyt tuorein tammikuun numero. Mä itse kirjoitan Carmen-lehteen, pidän siinä kolumnia. No niin, mistä juutalaisvastaisuudessa on kysymys? Leon Uris kirjoitti klassikkoteoksen Exodus 1958, ja sitten vuonna 1960 sitten tehtiin tämä kuuluisa elokuva. Onko kaikki nähnyt elokuvan ja lukenut kirjan? Se vaikutti erittäin voimakkaasti Amerikan käsityksiin Israelista. Oli hyvin voimakas vaikutus. Tässä kirjassa Leon Uris toteaa näin. Antisemitismin siemen on kuolematon. Voisi sanoa, antisemitismin virus on kuolematon. Joissakin demokraattisissa oloissa se tuntuu häviävän, mutta se nousee pintaan yhä uudelleen. Mikäli muistan oikein siitä kirjasta, niin tämä toteamuksen asiayhteys oli 1800-luvun lopun Ranska ja Pariisi, jossa väkijoukko huusi vimmaisena kuolemaa juutalaisille. Shokki oli sanoin kuvaamaton Ranskan juutalaisille ja käännekohta maallistuneelle ja assimiloituneelle Itävallan juutalaisen lehtimiehelle Theodor Herzlille. Hän totesi näin, että jos tämä voi tapahtua maassa, joka ensimmäisenä maailmassa antoi juutalaisille kansalaisoikeudet, juutalaisilla ei ole turvaa eikä toivoa missään muualla kuin omassa maassaan. Ja tästä tuli Herzlin lyhyeksi jääneen loppuelämän hellittämätön missio. Ja tässä voidaan ajatella, että tavallaan Herzlille tapahtui sama kuin Moosekselle, 40-vuotiaalle Moosekselle Egyptissä, kun hän näki juutalaisten kärsimyksen ja epäoikeudenmukaisuuden. Ja sama tapahtui Herzlille Pariisissa. Ranskan juutalaisille oli avautunut tie yhteiskunnan täysivaltaisiksi jäseniksi Napoleonin aikana ja Ranskan vallankumouksen turbulenssissa vuonna 1791. Ja tämä tapahtuma oli mahdollistanut lahjakkaalle juutalaiselle Dreyfusille nousun Ranskan armeijassa kapteenin arvoon, kunnes 1894 hänet tuomittiin syyttömänä valtionpetoksesta Pirun saarelle. Helvetti pääsi irti Pariisissa juutalaisille, ja siellä huudettiin kurkkusuorena kuolemaa juutalaisille. Tuomio peruttiin valtaisan kansainvälisen kohun saattelemana vasta 1906. Mutta assimiloitumassa olleet Ranskan juutalaiset oli pysäytetty jo puoli vuosisataa aikaisemmin, 1840, kun Syyrian Damaskossa puhkesi klassisen rituaalimurha syytteen takia vainoepidemia, josta uutisoitiin ympäri maailmaa. Katolisen munkin katoamisesta ja kuolemasta syytettiin Damaskon juutalaisia. Ranskalla oli ristiretkiajoista lähtien jalansijaa Syyriassa, ja suurvaltapoliittisista syistä Ranskan johto asettui tukemaan juutalaisten syyttäjiä. Myös Euroopan valtamedia julisti, että juutalaiset käyttivät kristittyjen verta pääsiäisrituaalissaan, siis happamattoman matsaleivän valmistuksessa. He tarvitsevat kristittyjen verta, ja nimenomaan kristittyjen lasten verta. Vuonna 1856 kuollut saksanjuutalainen runoilija Heinrich Heine totesikin vähän ennen kuolemaansa näihin aikoihin, juutalaisuus ei ole kansakunta eikä uskonto, se on onnettomuus, tragedia. Saksassa emansipoituneilla juutalaisilla kaikki oli vielä hyvin vuonna 1930. Tulevaisuus näytti valoisalta. Vain 3 vuotta myöhemmin, 1933, Hitler nousi valtaan ja kaikki muuttui.
Ja sama shokki, joka kohtasi Ranskan juutalaisia vuosikymmeniä aikaisemmin, kohtasi nyt Saksan juutalaiset. Sekä Saksan että Unkarin juutalaiset olivat olleet ylpeitä kotimaistaan. He pitivät Saksaa ja Unkaria luvattuna maana, eivätkä haikailleet Messiaan tulemista eikä paluuta niin kuin sinne luvattuun maahan. Ja siksi suuri osa Unkarin ja Saksan juutalaisista torjui jyrkästi Herzlin sionismin ja tämän rohkaisun palata omaan maahan. Juutalainen Einstein, tämä kuuluisa tiedemies, lähti Saksasta USA:han syyskuussa 1933, samana vuonna kun Hitler tuli valtaan. Ja hän totesi näin, massojen mielisairaus on voittanut. Hän ei koskaan enää jalallaan astunut Saksan maankamaralle. Einstein. No, vuoden 1945 jälkeen maailmassa oltiin varmoja, että antisemitismin virus tai siemen on lopullisesti tuhoutunut, kun oli saatu järkyttyneinä todistaa, mihin antisemitismi oli johtanut. Never again, ei koskaan enää, sanottiin. Mutta nyt 2024 virus on valloillaan ympäri maailmaa. Kuolemaa juutalaisille ja Israelin tuhoa huuditaan luonnollisesti islamilaisessa maailmassa, mutta myös ja aivan erityisesti läntisen maailman eliitin keskuudessa, yliopistoalueilla, mediassa ja vasemmistovoittoisen kulttuuri- vai eliitin keskuudessa. Ja nyt mä ajattelin tässä käsitellä kolmea asiaa, eli siitä, miten tähän on tultu ja mistä on kysymys. Ensin käsittelen muutamilla kuvilla tämän hetken tilannetta, missä me nyt eletään. Toiseksi neljällä kuvalla kuittaan tämän antisemitismin historian ennen ajanlaskun alkua ja sen jälkeen. Ja sitten viimeinen osa on se, että mikä selittää järjen vastaisen ja ikiaikaisen juutalaisvihan. Ja tässä on tämä runko. Nyt 7.10. oli juutalaisten keskuudessa vuoden riemullisin päivä, jota hebreaksi kutsutaan nimellä Simchat Torah. Tai oikeastaan se tulee tämä 3, Mooses 23, missä on nämä Herran juhlaajat. Niin se on se Sukkot, eli Lehtimäen juhlan viimeinen päivä, eli 8. päivä, Shmini Atzeret hebreaksi, jolla on ihan tämmöinen profeetallinen messiaaseen liittyvä merkitys, mutta mä menen siihen, koska se on oma raamattotunnin aihe. Mutta se on niin kuin, nykyjuutalaisista pidetään Simchat Torah-juhlana, ei Tooran ilojuhla. Ja se tarkoittaa sitä, että juutalaiset ovat saaneet luettua Tooran, eli 5 Mooseksen kirjaa loppuun tänä päivänä, Simchat Torahna, ja sitten he aloittavat samana päivänä sit ensimmäinen Mooseksen kirja, ensimmäinen luku alusta. He lukevat kirjallisesti koko 5 Mooseksen kirjaa läpi synagoga vuoden aikana. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että ollaan viimeistä päivää lehtimajoissa. Tämä on se suurin riemullisin päivä vuodessa, Simchat Torah, Tooran ilojuhla. Synagogissa tanssitaan, Toora käyry sylissä, se tapahtuu usein kaduilla, tanssitaan, iloitaan, riemuitaan Toora Jumalan sanasta. Ja oikeastaan tähän liittyy myös se musiikkifestivaali, Nova-niminen musiikkifestivaali, joka oli Gazan alueen läheisyydessä Reim-nimisellä kibutsilla. Traagisesta tästä iloisesta Simchat Torah-juhlasta tuli sitten tämä järkyttävä Hamas-holokoost. Israel tuli toistamiseen yllätetyksi pyhänä päivänä järkyttäviin seurauksiin. Edellisenä päivänä, eli 6.10. oli kulunut tasan 50 vuotta Jom Kippur-sodasta. Jom Kippur on juutalaisen kalenterin pyhinpäivä, suuri sovituspäivä. Ja nyt toistamiseen sitten tapahtui tämä, että Israel tuli yllätetyksi. Ilojuhlasta tuli Hamas-holokoost,
ja musta sapatti. Sekä dramaattinen käännekohta koko juutalaiselle kansalle ympäri maailmaa. Ja Israelissa tavallaan se oli aivan sukupolvikokemus ja käännekohta. Tämän jälkeen Israelissa kukaan nämä liberalisoituneet uudistusmieliset rauhanaktivistit eivät enää usko kahden valtion malliin. Miten voi olla kahden valtion malli, kun toinen osapuoli vannoo tuhoavansa ja tappavansa juutalaiset, joko suoraan heti, nyt tai asteittain, mutta kuitenkin päämäärä on sama. Nyt tämä seuraava kuva näyttää, tässä on Hamas ja näette tämän Hamasin lipun. Ja se kutsuttiin, sitä terrori-iskua kutsuttiin Al-Aqsa Flood ja Al-Aqsa niin kuin tämmöinen tulva. Ja Al-Aqsa tietenkin viittaa temppelivuoreen ja siellä olevaan moskeijaan. Hamasin lipussa, jonka näette tuossa vasemmalla, näette sen, siellä on ensinnäkin islamin 4 pyhää väriä, jotka muuten on jännä, että ne on myös ilmestyskielessä nämä 4 väriä. Ne ratsastajien värit, samat värit. Niin siellä näette, se on Israelin maa, mistä maasta on kysymys. Ja sitten siellä on niin kuin nämä miekat ja on tämä islamin uskontunnustus. Ja näette sen temppelivuoren, se on siellä ytimessä. Siellä lukee Palestina, sitten alla lukee toi islamilainen vastarintaliike, josta 3 sanasta nämä 3 kirjainta, josta tulee sana Hamas. Eli tässä oli tämä tavallaan se päämäärä, mihin Hamas niin kuin pyrki. Mielenkiintoista on se, että kun juutalainen kansa aloitti Tooran alusta, sitten Simhat Toraan, eli 7.10. Kun ne aloitti Tooran lukemisen alusta, niin seuraavana sapattina, eli tämä 13. ja 14.10. Toora-teksti on Bereshit, eli alussa. Eli he lukevat muutaman luvun aina kerrallaan, ja tässä on tämä Kain ja Aabel, oli tämä Toora-tekstin aihe, sitten 13. ja 14.10. Ja siinä kerrotaan, miten Jumala sanoi, veljesi Aabelin veri huutaa minulle maasta. Ja myöhemmin Jumala vakuuttaa profeettiensa Joelin ja Obadian kautta yli 2800 vuotta sitten. Mua oli jännitti, kun mä kuulin, että sä luet tuota Obadian kirjaa. Ja se on tosi, tosi koskettava kohta ja hyvin ajankohtainen kohta, mutta sitä edeltää. Nyt tämä mun ottama kohta Obadiasta edeltää niin kuin tätä, minkä sä luit. Mutta ensin tämä, mitä Joel sanoo. Egyptistä tulee autio ja Edom muuttuu autioksi aavikoksi, minkä tähden? Väkivallan tähden, jota ne ovat tehneet Juudan asukkaille, kun ovat vuodattaneet viatonta verta heidän maassaan. Näin totesi Joel 800 luvulla ennen Kristusta. Ja hänen aikalaisensa ja kollegansa Obadia puhuu samaa. Viimeinenkin mies häviää Esaun vuorelta, minkä takia? Murhatöitten tähden. Väkivallan tähden veljäsi Jaakobia kohtaan sinut peittää häpeä ja sinut hävitetään ikiajoiksi. Nyt tämä sana väkivalta sattuu olemaan hebrean kielessä Hamas. Ja sitten mä otan tuon niin tämä sama sapatti 13.4. niin Hamas risti sen Day of Rage, eli raivon päivä. Raivon päivä. Sitten kun mennään yksi sapatti eteenpäin, tullaan tähän sapatti 20.–21.10. Ja Toora-teksti kertoi Noasta. Ja muistatte, että Noan yhteydessä sanottiin, että maa tuli täyteen väkivaltaa. Hebraaksi maa tuli täyteen Hamasia. Se väkivalta sattuu olemaan Hamas, vaikka Hamas ei tavallaan, se sana ei tule tästä väkivallasta, vaan se on niin kuin islamilainen vastarintaliike. Siitä niin kuin nämä 3 kirjainta, siitä tulee Hamas. Mutta se sattuu hebraassa olemaan sama sana, Hamas, väkivalta.
Nyt mä otan muutaman esimerkin siitä julmuudesta, sanoin kuvaamattomasta julmuudesta, jota nyt jo maailmalla sanotaan, että se ei ole totta. Juuri mitä mä sanoin aamupäivällä, että mitä sydän ei päästä läpi, niin sitä ei hyväksytä, vaikka kaikki todisteet on olemassa. Mitä sydämessä on? No ihan muutamalla kuvalla, niin kuin tämä, mistä oli kysymys. Tämä perhe on Simantov. Sukunimi on Simantov. Ja tässä on isä Joonatan, 36-vuotias, äiti Tamar, 35-vuotias, 6-vuotiaat kaksoset, Shahar ja Arbel, sekä kuopus Omer, 4-vuotias. Kuvasta puuttuu Joonatanin, eli tämän isän, äiti Carol, joka oli 70-vuotias. Heidät tapettiin polttamalla elävänä, koko perhe. Tässä on siepattuja lapsia. Tässä on vain esimerkki näistä lapsista, jotka on siepattuja, heidän ikä. Siepattuja lapsia Kaasaan. Mä katsoin semmoisen tunnin dokumentin semmoista Emilistä, joka oli 9-vuotias. Ja hänen isänsä ja tämä Emili oli siinä. Emili on semmoinen, joka on vapautettu sieltä Kaasasta, mutta hän oli siellä muutaman kuukauden. Mä katsoin, oli semmoinen pätkä, kun sitä isää oli haastateltu, Emilin äiti ja tapettiin, mutta tosiaan ja Emili siepattiin sinne Kaasaan. Ja kun tämä isä sai ensin kuulla, että hänen tyttärensä, 9-vuotias Emili, on kuollut, niin hän kyyneleet silmissä huutaa, se on siunaus, kiitos Jumalalle. Että on parempi, että hän on kuollut, kuin että hän on Kaasassa niin kuin vankina, kun tiedetään, mitä he tekevät myös lapsille ja tytöille. Nyt Emili on kuitenkin vapautettu joukossa ja heitä haastateltiin. Mutta tässä on tässä ylärivissä tämä keskimmäinen Kfir, 9-kuukautinen, kun hänet siepattiin. Ja hän on edelleen vankina siellä. Tässä on tästä Kfir Bibas, Bibas on sukunimi. Hän täytti juuri vuoden Kaasassa. Hänen isänsä on Jarden, 34-vuotias, äiti on Shiri, 32-vuotias, hänellä on vielä isoveli Ariel, 4-vuotias. On edelleen vankina, ei tiedetä, ovatko he elossa. Mutta isästä vietettiin hyvin näkyvästi tämän Kfirin 1-vuotissynttäreitä juuri muutama päivä sitten. Seuraava kuva näyttää, tässä on isoäitiä, tämmöistä vanhusta, viedä ilmeisesti yöpuvussaan vankina Kaasaan. Seurana on järkyttäviä nämä kuvat. Tässä on ruumiin häpäisy. Eli siinä on tapettu juutainen mies, ilmeisesti sotilas, ja sitten on tämä ilo ja riemu. Sitä ruumista kuljetaan siellä. Ja viimeinen kuva, jonka haluan näyttää, on tällainen kuvan kaunis Shani Luk. 23-vuotias, hän on kuollut, hänen kallonsa löytyi, tai osa hänen kallostaan löytyi sieltä musiikkifestivaali Novan alueelta. Ja sitten on semmoinen videopätkä, jossa hänen alastonta ruumistaan kuljetetaan paraatina niin kuin avolava auton niin kuin lavalla ja esitellään. Et tässä on vain muutama otos niin kuin siitä, mitä tuona päivänä tapahtui. Tässä on tämä Primus Motor, Yahya Sinwar, joka oli nämä aivot. Hän on Kaasassa edelleen, häntä etsitään. Hän piileskelee jossakin Kaasan siellä metrossa, eli tunneliverkostossa. Tässä näette tämän Palestinan lipun, nämä 4 islamin pyhää väriä. Ja nyt eilinen Toora-teksti on juuri tämä, minkä mä sanoin, toinen Mooses 13-17, joka kertoo Eksoduksesta, alkaa siitä lähtö Egyptistä ja päättyy Amalekiin, siihen taisteluun Amalekia vastaan. No kuka on tämä Yahya Sinwar? Hän oli Israelin vankina vuoteen 2011, eli 2006-2011, tai anteeksi, vuoteen 2011.
Gazaan oli siepattu juutalainen nuori mies Gilad Shalit. Muistan, kun olin itse Israelissa, muistaakseni 2009-2010 sen vuodenvaihteen, mä muistan Raija soitti mulle tai laittoi mulle, että Sauli Niinistö on mennyt Poris naimisiin. Eikö se ollut 2010 tammikuussa? Me saatiin tieto sinne Israelin siitä. No joka tapauksessa muistan, kun mä olin siellä Kfar Sabassa ja kuljettiin siellä mun ystävättären kanssa siellä kadulla, niin sen pieni poika tuli pysäytti meille, että voitteko se rukoilla mun kanssa. Mä sanoin, että joo, ilman muuta. Ja siitä hän oli psalmien kirja ja hän rukeili hebreaksi semmoisen psalmin. Ja rukoitiin Gilad Shalitin puolesta, että Gilad Shalit, tämä nuori mies, joka oli siellä vankina 5 vuotta siellä Gazassa, vapautettaisiin. Nyt tätä Gilad Shalitia vastaan vapautettiin yli 1000 palestinaisvankia, ja yksi näistä vapautetuista oli tämä Yahya Sinwar, joka oli vangittuna Israelin vankilassa terrori-iskun takia. Ja hänet vapautettiin, ja kun hän oli vangittuna Israelin vankilassa, hänellä todettiin pahanlaatuinen aivokasvain. Ja Israelin kirurgi pelasti hänen henkensä. Se aivokasvain leikattiin, ja hänen henki pelastui. Ja tämä on kiitos siitä, mitä Israel teki. Ja nyt jos mä ajattelen tätä eilisen päivän tätä Toora-tekstiä, Amalekista, joka hyökkäsi tämän orjakansan kimppuun, kun he ovat juuri vapautuneet Egyptistä, ei mitään taistelukokemusta. Ja mä olen laittanut tänne tämän 5 Mooses 25 nämä jakeet, jotka aina luetaan Purim-juhlaa edeltävänä sapattina, jota kutsutaan Shabbat Zahor, muistamisen sapatti. Ja siinä Jumala sanoo näin Amalekista. Muista, mitä Amalek teki sinulle matkalla, kun olitte lähteneet Egyptistä. Hän tuli sinua vastaan matkalla, kun olit väsynyt ja uuvuksissa. Ja hyökkäsi Jumalaa pelkäämättä kaikkien heikkojen kimppuun, jotka olivat jääneet teistä jälkeen. Sen tähden sinun on pyyhittävä pois Amalekin muisto taivaan alta, kun Herra sinun Jumalasi antaa sinun päästä rauhaan kaikista ympärilläsi olevista vihollisista siinä maassa, jonka hän antaa sinulle perintöosaksi ja omaisuudeksi. Älä unohda tätä. Tämä Shabbat Zahor, muistamisen sapatti, aina ennen Purimia. Miksi silloin? Tämän Amalekin jälkeläinen oli Agag, jonka hengen Saul säästi vastoin Jumalan ohjeita. No kuka oli Haaman Persiassa, joka halusi tappaa kaikki juutalaiset? Ja kun Persian valtakunta ulottui Intiasta Eurooppaan, Euroopan, Itä-Euroopan rajoille ja Pohjois-Afrikkaan, se tarkoitti sitä, että joka ikinen juutalainen asui Persian valtakunnan alueella. Ei se olisi tarkoittanut, että kaikki juutalaiset olisi tapettu. Noin 480 ennen Kristusta. Ja nyt tämä Haaman, joka oli tämän takana, ja silloin Hitler oli Agagin jälkeläinen, Amalekin jälkeläinen. Eli armeliaisuuden osoittaminen sellaiselle, joka on esimerkiksi Hitler tai Haaman, se kostautuu. Niin kuin se kostautui, kun ajatellaan tämä Yahya Sinwaria. Nyt tämä seuraava kuva on sitten Jemenin hutien lippu. Se lippu koostuu 4 tavallaan tämmöisestä iskulauseesta, joka ilmaisee heidän tavoitteensa ja päämääränsä. Allah on korkein. Kuolema Amerikalle, kuolema Israelille, kirotkaa juutalaiset ja voitto islamille. Tämä on tämän hutien, Jemenin hutien lippu. Ja tämä on nyt hyvin ajankohtainen tämä tilanne, jos te katsotte tätä karttaa. Näette, tosiaan siinä on Iranin valta ulottuu Irakiin, Syyriaan, Libanoniin, ja Iran rahoittaa myös Hamasia, ja rahaa menee myös niin sanotulle länsirannalle. Ja sitten näette tuon vihreän tuolla etelässä, ei se on osa Jemeniä, mitä hutit
hallinnoi. Ja nyt me tiedetään, että samoin kuin tapahtui Jom Kippur-sodan aikana 50 vuotta sitten, muistatte sitten vielä öljykriisin. Mä muistan, kun Helsingissäkin ruvettiin tekemään kolminkertaisia ikkunoita energian säästämiseksi. Tällainen globaali shokki ja kriisi, kun öljyn hinta kohosi korkeuksiin kostona niin kuin sille, että Israel voitti kuitenkin sen Jom Kippur-sodan. Nyt on sama tilanne. Hutit ampuu näitä laivoja, kauppalaivoja, jotka menee Intian valtamereltä tuon Punaisen meren kautta, Suezin kanavan kautta, Välimeren kautta Eurooppaan. Jos ei tätä reittiä ole, niin joudutaan kiertämään Afrikkaa, joka tarkoittaa, että hinnat nousee ja globaali maailmankauppa kärsii. Ja nyt tämä on nyt päällä tämä tilanne, ja tämä uhkaa koko niin kuin tavallaan maailman rauhaa, kun siellä ammutaan näitä kauppalaivoja. No semmoinen yksi hyvä asia tästä koski Suomea, nimittäin asia, mitä en myöskään ymmärrä, on tämmöinen yksinpurjehdus ympäri maailman. Sieltä yksi pelastui, nippa nappa. Tässä joku aika sitten oli esiintymässä Tanssitähtien kanssa se, mikä hänen nimensä nyt oli. Mutta sitten oli toinen kajahtanut suomalainen nimeltä, joka mun hyvä ystävä tuntee erittäin hyvin. Ari Känsäkoski, joka lähti purjehtimaan ympäri maailmaa paatillaan. Ja kuinka ollakaan, Intian valtamerellä keskellä ei mitään, masto katkesi. Ja hän oli tavallaan, kun se oli niin kuin purjeiden varassa, niin kuin tavallaan se purjehtiminen, niin hän oli tietenkin polttoainetta vähän. Niin hän oli tavallaan tuulijalla keskellä Intian valtamerellä, keskellä ei mitään. Ja nyt kun hutit ampui näitä ohjuksia näihin kauppalaivoihin, niin suomalainen kauppalaiva, jonka nimi on Finn Canopus, niin joutui kiertämään Afrikan mantereen. Ja se heidän reitti osui tämän Ari Känsäkosken kohdalle. Ja mä näin videon siitä, kun sieltä valtavan isosta kauppalaivasta, Finn Canopus -kauppalaivasta, semmoisella kanistereilla niin kuin sitten vedettiin köyttä pitkin niin kuin näitä polttoainetta sille Ari Känsäkosken haksirikkoituneeseen purjeveneeseen ja sitten vasta passettuja lättyjä ja leipää. Oli sitten jossakin plastikipussissa. Mä katsoin semmoisen videon. Ei tämmöinen hyvä asia tästä nyt oli tästä hutien, että ne katkaisi tuon kauppareitin tältä suomalaiselta rahtialukselta. Mutta ymmärretään, miten voimakas vaikutus tällä on niin kuin maailmantalouteen, tällä mitä nyt tapahtuu noiden hutien toimesta. No sitten, kun ajatellaan sitä, mitä tapahtui 7.10., niin mäkin ajattelin, että nyt maailma vihdoin ymmärtää, mitä tapahtuu, jos ei sitä turva-aitaa ole. Se on helvetti irti siellä Israelissa. Mutta ei mitä. Säälin ja ymmärtämisen sijasta tuli hirvittävä vihan ja antisemitismin aalto ympäri maailmaa, Uudesta-Seelannista Amerikkaan, ympäri maailmaa. Ja tuli tämä iskulause, joelta merelle Palestina on tai tulee olemaan vapaa. Ja tämä on nyt Amerikasta tämä mielenosoitus. Ja mä ajattelen, että tietävätkö nämä välttämättä kaikki nämä, jotka huutaa tätä from the river to the sea, Palestine will be free. Että tietävätkö, mistä on kysymys, mikä joki ja mikä meri, joelta merelle. Mä olin mun siellä Nasaretissa, eli Vartiokylässä, mun lähimetrossa on Puotilan metroasema, ja mä olin odottamassa metroa siellä, se oli kaksi pikkupoikaa varmaan sen ikäiset, että pystyivät olemaan ilman vanhempia, 6-7-vuotiaita, ne odotti metroa siinä, ja sitten toinen kysyi, että mikä se Israel on, ja missä se on? En minä tiedä, mutta Palestiina on parempi. Yksi asia oli selvä näille pikkupojille. Palestiina on parempi. Eli ymmärtävätkö ihmiset, kun he huutavat, mitä se tarkoittaa? He huutavat Israelin tuhoa, juutalaisten tuhoa. Nyt tässä on satelliittikartta, josta näette tosiaan sen
mikä joki, eli Genesaretijärvestä kuolee sen meren Jordanjoki ja sitten meri. Eli Palestiina on vapaa. Eli siinä halutaan vapauttaa koko tämä juutalainen maa. Niin, ei onnistu. Tämä mielenosoitus ja kuva on New Yorkin kaupungin yliopiston, City University of New York, New Yorkin kaupungin yliopiston opiskelijat Manhattanilla 5. joulukuuta. Ja tässä näette niin kuin nämä iskulauseet, eli kansanmurha, miehitys, kolonisaatio, imperialismi, valkoinen ylivalta ja etninen puhdistus. Nämä ovat nyt ne iskulauseet, joita niin kuin nostetaan esiin. Puhutaan niin sanotusta intersektionaalisesta rotuteoriasta. Ja nämä ovat niitä avainsanoja. Ja siinä tavallaan tässä intersektionaalisessa rotuteoriassa, joka niin kuin vasemmistoeliitti on ja yliopisto-opiskelijat on hyvin voimakkaasti niin kuin tämän takana ja valitettavasti myös osa kirkkoa, niin kuin päälinjan kirkkoja. Ja siinä julistetaan, että kaiken pahan ytimessä on juutalaiskristillinen arvomaailma. Valkoinen yliherruus ja ylivalta ei viittaa ihonväriin, vaan arvoihin. Ja tällä hetkellä tämän vihaepidemian takia miljoona juutalaista harkitsee tällä hetkellä länsimaissa muuttua turvaan Israeliin, myös Suomen juutalaisten keskuudessa. Ja tietenkin sitten on näitä iskuja, että kaasuttakaa juutalaiset. Eli antisemitismin siemen on kuolematon, virus on kuolematon. Ja sitten Israel istuu tuomittuna Haagan kansainvälisessä oikeusistuimessa. Mitä teillä on sanottavana puolustukseksenne? Et tuntuu, että maailma on mennyt aivan nyrjähtänyt sijoiltaan. Ja tässä niin kun näet tämän niin sanotun palestinaisen narratiivin, että vaan nykyään niin kun, palestinaiset ovat niitä sorrettuja ja Israel on sama kuin natsit. Eli jotka sortaa syyttömiä palestinalaisia. Tätä nyt julistetaan. Se on jännä, mä unohdin aamupäivän lukee Raamatusta Jesaja 61. Muistatte, että Nasaretin synagogassa Jeesus aloitti Jesaja 61 ja luki sitä puolitoista jaetta. Nyt tämä on käynyt toteen teidän silmiinne tai korvienne kuulen. Ja sitten hän laittoi pisteen ja sulki profettakäärön ja sanoi, että nyt tämä on käynyt toteen. Se jatko kuuluu, ja meidän Jumalamme kostonpäivää. Se on väärin käännetty uusimmassa käännöksessä. Se on Yom Nakam, joka on kostonpäivä yksiselitteisesti. Sen aika ei vielä ollut tullut, mutta se tulee sitten, kun hän palaa takaisin. Ja siinä kerrotaan sitten, miten hän lohduttaa Sionin surevia. Ja sitten tulee se jatko, Israelin uudistus. Miten se maa herää uudelleen henkiä. Vierasmaalaiset, niin kuin minäkin, Kaasan alueen lähellä, Deinitsa nimisessä Moshavissa, 7 kilometriä Kaasan alueelta, olin 3 kuukautta siellä viljelmässä tomaatteja ja kukkia, joita lähetettiin Euroopan markkinoille, 78-79 vuoden vaihteessa. Ja kun tätä Jesaja 60 jatkoa luetaan, miten Jumala kaksinkertaisesti korvaa sen, mitä he ovat kärsineet, ja miten maa herää henkeä, miten vierasmaalaiset on auttamassa juutalaista kansaa. Mä muistan, kun tämän palestinaisen narratiivin mukaan sanotaan, että tätä on mahdoton hyväksyä. Inacceptable. Se täytyy desionisoida. Tämä kohta täytyy puhdistaa sionismista. Mahdoton hyväksyä. Näin me luetaan Raamattua. Mikä ei tavallaan läpäisestä meidän ennalta tehtyä niin kuin tämmöistä niin kuin ideologiaa, niin sitten sen pahempi Raamatulle. Tätä on mahdoton hyväksyä, että tämä täytyy desionisoida, puhdistaa sionista. No tämä oli tämä nykyhetken tilanne, missä me nyt eletään. Nyt muutamalla sanalla tämä historia, oikeastaan 4 kuvalla. Ennen Jeesuksen, Kristuksen syntymää.
Tämä voidaan kuvata niin kuin juutalaisen kansan historia. Juutalaisilla on kolme juhlaa vuodessa, jossa juhlitaan sitä, että he ovat pelastuneet kansanmurhalta. Ja ensimmäinen juhla on tämä Pesah, eli pääsiäinen ja happamattoman leivän juhla, Pesah. Ja silloinhan oli kyse niin kuin juutalaisesta kansanmurhasta. Egyptin faaro halusi tuhota juutalaisen kansan tappamalla kaikki poikalapset. Ei, tämä oli se ensimmäinen kansanmurha. Sitten tuli tämä Purim, noin 480 ennen Kristusta. Persialaiset yritti samaa. Ja sitten Hanukka, noin 2200 vuotta sitten, eli kreikkalaisten vuoro, tuhota juutalaisten identiteetti ja juutalaiset kansakuntana. Nyt sanonta kuuluu, että ne yritti tappaa meidät, me selvittiin, nyt syödään. Nimittäin näihin kaikkiin juhliin liittyy tietty ruoka. Eli Pesahiin liittyy tämä happamaton leipä, matsa. Purimiin liittyy osnei haman, haamanin korvat, tai haaman tashen, tämmöinen leivonnainen. Ja sitten hanukkaan tämmöiset öljyiset herkut, koska hanukka sijoittuu, ja tietenkin tämä öljyihme, mikä tapahtui hanukkana Jerusalemin temppelissä. Öljy riitti 8 päivän ajan, vaikka oli vain 1 päivän öljyannos, niin syödään tämmöisiä sufganiot, tämmöisiä vähän donitsin tapaisia ja tämmöisiä niin kuin öljyisiä lättyjä. Eli kaikkiin liittyy niin kuin joku ruoka. Ne yritti tappaa meidät, me selvittiin, nyt syödään. Tämä tavallaan ennen Kristusta. Ja tosiaan juutalaiset juhlat, nämä kolme juhlaa liittyy niin kuin tähän, että selvittiin niin kuin hengissä. Sitten mä menen kolmella kuvalla, mitä tapahtui ajalaskun alun jälkeen. Ja tämä on järkyttävää luettavaa, mutta mä otan vain kolme tämmöistä pointtia. Eli kolme pointtia. Mooses. Nyt Hieronymus käänsi Raamatun latinaksi. Raamatun nimi on Vulgaatta vuonna 405. Ja Hieronymus teki kohtalokkaan virheen, kun hän kuvasi sitä, kun Mooses oli vuorella ja tuli sieltä alas. Ja kerrotaan, miten hän oli ollut Jumalan edessä, Jumalan kirkkauden edessä, ja hänen kasvonsa iho säteili, kun hän tuli alas. No Hieronymus käänsi kornuutta erat. Mooses palasi vuorelta sarvipäisenä. Kornuutta erat. Tämmöinen käännösvirhe. Mä otan tänne sen takia niin kuin esiin, koska jo kirkkoisien aikana alkoi juutalaisen kansan demonisointi. Ja nyt Michelangelo, tämä kuuluisa taiteilija, sitten veisti tämän Mooses patsaan, ja 500 vuoden aikana ollaan voitu käydä ihmettelemässä sarvipäistä Moosesta Roomassa. Ja vielä 1990-luvulla oli, onko joku ollut siellä Oberammergaun katsomasta kärsimysnäytelmää? Hyvin kuuluisa, monta sataa vuotta vanha kärsimysnäytelmä Oberammergaussa. Vielä 1990-luvulla siinä kuuluisessa kärsimysnäytelmässä, johon koko kylä osallistuu siellä, niin juutalaiset esitettiin sarvipäisinä paholaisina. Kun mä olin siellä Gazan lähellä, siellä Sdeinitsan, kukkaisniitty, nimisessä Moshavissa, niin semmoinen muistaakseni Kanadan juutalainen, joka oli se Moshavin jäsen, kertoi mulle, että kun hän oli siellä Kanadassa, niin naapurin lapset oli kysymään, että missä sulla on se häntä ja sarvet? Että juutalaisen kansan demonisointi kristikunnassa on ollut kirkkoisesta isistä lähtien todellisuutta. Nyt tämä seuraava kuva on 4 vuotta vanha. Eli silloin kun korona alkoi 2020, niin tammikuussa tehtiin tämmöinen maalaus. Ja tämän teki Vatikaanin luottotaiteilija Giovanni Gasparro. Ja tämän taulun nimi on Pyhän Simon Trentolaisen marttyyrius.
Eli tämä on 4 vuotta vanha kuva. Ja nyt tämä liittyy 1475 tapahtuneeseen tilanteeseen Trentossa, Italiassa. Oli semmoinen pieni poika, joka oli surmattu, ja siitä syytettiin juutalaisia. Nimenomaan sanottiin, että juutalaiset tarvitsevat kristityn lapsen verta, kun he tekevät happamatonta leipää, matsaleipää. Ja valtava vainoepidemia syntyi tästä. Katolinen kirkko kanonisoi tämän, ja hänestä tuli pyhä Simon Trentolainen. Ja hänet julistettiin marttyyriksi, ja vasta 1965 katolinen kirkko peru tämän marttyyriuden ja tämän kultin tavallaan. Jos mä ajattelen kristikunnan historiaa, niin voi sanoa sillä tavalla, että ensin tämä vaino kohdistui uskontoon. Se oli antijuutalaisuutta uskontoa vastaan. Sitten se kohdistui rotuun. Se oli antisemitismiä. Se tavallaan se termi keksittiin 1800-luvulla vasta, mutta se kohdistui rotuun. Ja nyt, koska antisemitismi on vähän... ei ole poliittisesti korrekti, nyt se on antisionismi ja se kohdistuu maahan. Mutta siinä, eli samasta asiasta on kysymys. Ihan samalla tavalla uhataan juutalaisia missä päin maailmaa tahansa. Ei pelkästään niitä, jotka asuu Israelissa. Pari päivää sitten luin, että 3 nuorta ihmistä, juutalaista Lontoossa, puhuvat hebreaa. Ja heiltä kysyttiin, oletteko te juutalaisia? Ja he sanoivat, että joo. Ihan siitä, että he puhuvat hebreaa, semmoinen joukko hyökkäsi heidän kimppuunsa. Ja he oli hätää kärsimässä ennen kuin sitten viime ja vihdoin saatiin poliisi paikalle. Et alkaa olla miehuuskoe, jos miehet laittaa kipan päähänsä Euroopassa. Et tähän on tultu. Ja mä voisin vielä kiteyttää niin kuin tämän kristikunnan historian suhteessa juutalaisiin. Ensin se oli näin, että teillä ei ole lupa elää keskuudessamme juutalaisina. Sitten se lyheni. Teillä ei ole lupa elää keskuudessamme. Sitten alettiin karkottaa juutalaisia. 1290 Englanti karkotti juutalaisia, 1306 Ranska ja sitä myöten. Ja nyt, jos te olette katsoneet viulunsoittaja katolla musikaalin, niin siinä kerrotaan, että heillä on aina hattu mukana. Hattu pääsi jo valmiina, kun lähtö voi tulla minä hetkenä tahansa. Ja viulunsoittaja katolla, tämmöinen venäläinen harjakatto, soittaa viulua siellä. Että taiteilla, pysynkö mä siellä katoharjalla vai en? Että se kertoo niin kuin tämän juutalaisen kansan tilanteesta, mitä se on ollut. Hyvin äkkiä voi tilanne muuttua täysin toiseksi, niin kuin Saksassa. 1930 kaikki hyvin, 1933 helvetti irti. No, tämä lyheni vielä, eli teillä ei ole lupa elää keskuudessamme juutalaisina, teillä ei ole lupa elää keskuudessamme ja sitten teillä ei ole lupa elää. Tämä on juutalaisen kansan historia kristillisessä maailmassa. Nyt 2010 mä olin syksyllä Israelissa. Ja mä kerroin, se on juuri se Pakilan seurakunnan retki, matka, jolla mä olin mukana mun ystävien kanssa. Ja se kappalainen kertoi, että just tästä psalmista 121, että miksi siinä on se Israel. Hän, joka Israelin varjelle ei torke eikä nuku. No samana syksynä, vähän mun jälkeen, Israelin tuli Amishien edustajat. No Amishit on, varmaan tiedätte, semmoinen uskonnollinen ryhmä Amerikassa, joille ei sui surminkaan mitään kännykkää. Eikä he käytä mitään pirssejä, autoja, et kulkee vielä hevosvankkureilla. Elävät hyvin yksinkertaista ja hurskasta elämää. Mutta minkä takia he olivat Jerusalemissa adventtina 2010? He eivät tulleet sinne hevosvankkureilla Amerikasta, vaan ihan lentokoneella. Ja he sanovat, että he tekivät tämän poikkeuksen, koska he tulivat pyytämään juutalaisilta anteeksi. Ja tässä he on siellä just siellä itkumuurilla. Meillä on ollut väärä teologia. Kaikki nämä vuosisadat. Meillä on ollut väärä teologia. Me luulimme, että Hitler oli Jumalan työtoveri. Ja he tulivat tätä pyytämään anteeksi. Anteeksi Israeliin. On jännä, että Puolan johtaja, joka oli nimeltään Frank,
niin mä katsoin just videon niin kuin hänen poikansa Niklas Frank, hänen isänsä Frank, tämä Puolan natsijohtaja, hänet tuomittiin Nürnbergissä 16.10.1946, hirtettiin ja hän oli hurskaskatolinen. Ja tämä Niklas Frank vaan varotti Saksasta. Hän sanoi, että niin kauan kuin Saksassa on kaikki hyvin taloudellisesti, että rahaa on ja talous kukoistaa, niin Saksa on demokraattinen, mutta varokaa Saksaa. Kun rahat loppuu ja talous tiukkenee, niin samat menneisyyden haamut nousee. Tämä tosiaan, tämä natsijohtajan poika varotti. Eli summa summarum tästä voidaan sanoa, että tämä Jeremia 30, jos te luette sen, siinä puhutaan Jaakobin ahdistuksesta. Siinä Jumala sanoo, että parantumaton on vammasi, ei kukaan aja asiaasi, sinun haavasi ei paranneta. Mutta sitten Jumala jatkaa, minä kasvatan umpeen sinun haavasi, minä parannan sinut. Ja tätä kohti me mennään, ettei saa tulee jäämään yksin, mutta heidät pelastaa Herra. Minä kasvatan umpeen sinun haavasi. Eli Wiesel, maailman omatunto, joka nuorena kaverina joutui Auschwitziin, häneltä kysyttiin, kun hän sai Nobelin rauhanpalkinnon 1986, häneltä kysyttiin, että onko tämä korvaus siitä, mitä hän on kärsinyt Auschwitzissa ja mitä hänen kansa on kärsinyt. Eli Wiesel kauhistui ja sanoi, että ei missään tapauksessa. Ei edes Israelin valtion syntymä korvaa ja paranna sitä vammaa, mikä hän ja hänen kansansa on saanut. Ainoa, mitä hän voi ajatella, mikä sen vamman parantaa, on se, kun Messias tulee. Ja se on juuri tämä Jeremia 30. Minä kasvatan umpeen sinun haavasi, minä parannan sinut. Viimeinen osio on se, että mikä selittää juutalaisvihan, juutalaisvastaisuuden, tämän järjen vastaisen, irrationaalisen ja ikuisen vihan. Ja nyt mä tuun siihen viimeiseen osioon. Yhdelle YK-papille, se oli Seppo Kangas, jos satutte tuntemaan, niin hän kertoi, että kun hän oli Golanilla YK-pappina, niin hän tapasi siellä reservipalvelusta suorittavan juutalaisen miehen, keskikäisen miehen, Safedin kaupungista kotoisin, joka sanoi Sepolle, että niin, meillä jokaisella juutalaisella on 4000 vuoden muisti, ja se on nippanappa tarpeeksi pitkä aika, jotta jaksamme uskoa huomiseen. 4000 vuoden muisti. Brit Olam, ikuinen liitto. Nyt yksi Mooses 12 kertoo, miten Jumala valitsee tämän vanhan lapsettoman pariskunnan ja antaa heille lupauksen maasta, syntyvästä kansasta ja heidän kautta välittyvästä siunauksesta koko maailmalle. Mutta samassa kohtaa Jumala antaa myös siunauksen ja kirouksen. Hän tietää, että sinä päivänä, kun hän valitsee tämän maan, tämän kansan ja tietyn kaupungin siinä maassa, myös Jumalan vastustaja valitsee samat asiat. Koska Jumala sitoi pelastushistorian tähän maahan, tähän kansaan, tähän tiettyyn kaupunkiin loppuun finaaliin saakka. Ja siinä on tämä juutalaisvihan siemen ja salaisuus. Nyt yksi Mooses 15, Jumala tekee liiton. Ja se liitto, minkä Jumala tekee Abrahamin kanssa, ei ole bilateraalinen, niin kuin Neuvostoliiton ja Suomen kauppasuhteet aikoinaan kahdenkeskiset, vaan unilateraalinen, yksipuolinen liitto. Se tarkoittaa sitä, että Jumala yksipuolisesti sitoutuu pitämään sen liiton voimassa ikuisesti. Sitä ei juutalaisen kansan rikkomukset pysty mitätöimään. Ja tähän liittyy juutalaisen kansan toivo, hatikva. He eivät voi viitata Siinain liittoon. Se oli avioliitto. Siinä molemmat sanoivat tahdon. Kansa ja Jumala sanoivat tahdon. Siihen he eivät voi viitata, mutta he voivat aina viitata Abrahamin liittoon, johon Jumala sitoutui yksipuolisesti. Siksi kun te luette Raamattua, niin puhutaan minun liittoni. 3 Mooses 26. Minä muistan liittoni
Jaakobin kanssa liittoni, Iisakin kanssa liittoni, Abrahamin kanssa, ja minä muistan maan. Pitkän vuosisatoja kestäneen maan autioitumisen jälkeen. Liittoni. Se ei ole liittomme, vaan liittoni. Mä oon kieltenopettaja siviiliammatiltani ja nämä kielelliset asiat on mulle tosi, tosi tärkeitä. Ja sitten 1 Mooses 22, Jumala, tai 1 Mooses 17, Jumala ilmoittaa, että maan, jossa asut muukalaisena, koko Kanaanin maan minä annan ikuiseksi omaisuudeksi sinulle ja jälkeläisillesi. Ja siitä hän varoittaa muita kansoja, Jeremia 31 ja 33 ja roomalaiskirje 11. Eli kaksi katastrofia, 586 ennen Kristusta, kun kansa vietiin pakkosiirtolaisuuteen, Jerusalem tuhottiin, temppeli tuhottiin, ja vuonna 70 jälkeen Kristuksen, kun sama tapahtui. Ja Jumala varoittaa muita kansoja, älkää tehkö tästä vääriä johtopäätöksiä, mitä nyt näette. Tämä ei ole viimeinen sana. Minä olen liittouskollinen Jumala. Minä en liittoani peru, enkä kutsumustani peru. Jumala varoitti Jeremian kautta ja Paavalin kautta ennen kuin nämä katastrofit tapahtuivat. Älkää tehkö vääriä johtopäätöksiä. Ja koko kristikunta on tehnyt väärän johtopäätöksen. Ja sanoo, että Juutasta on ikuisesti kirottuja, demonisoituneita. Ja tosiaan tuo Jeremian kohta kertoo kahdessa luvussa siitä, miten, että jos aurinko nousee aamulla ja laskee illalla, on yö ja päivä. Jos tämä on totta, niin kauan Jumalan liitto kestää. Nousiko aurinko tänään? No ei varmaan noussut, oli vähän sumusta, mutta kuitenkin meillä on yö ja päivän ero edelleen. Jumala on vakuuttanut, hän ei liittoaan kadu. Nyt sitten tässä samassa luvussa 1 Mooses 17, niin hän antaa myös uudet nimet. Se on hebraksi Avram ja Sarai. Abram ja Sarai. Avram tarkoittaa korkea-arvoinen isä, arvostettu isä, ja Sarai minun ruhtinattareni. Ja nyt Jumala antaa uudet nimet. Avraham ja Sara. Ja nyt jos te katsotte hebreaa siinä vieressä oikealla, niin ainoa ero näissä nimissä on se, että tämä Avram, niin Avraham, siinä on lykätty H-kirjain, hebran H-kirjain, joka on punaisella. Sitten Sarai, minun ruhtinattarini, I pois sieltä, ja sitten Saraa, eli ruhtinatar. Ja eli ainoa ero on se, että siellä on niin kuin yksi kirjain lisää, ja se on tuo H-kirjain. Eli nyt tämä Jumalan pyhä nimi, J-H-V-H, siinä nimessä, jota Juutanin kanssa ei koskaan sano ääneen, niin siinä on kaksi kertaa tämä H-kirjain. Ja tätä H-kirjainta käytetään hebreassa Jumalan pyhän nimen lyhenteenä. Ja mä oon laittanutkin tähän, että 1 Mooses 12 lupaus. 1 Mooses 15 liitto, joka on yksipuolinen liitto. Ja sitten allekirjoitus. Jumala tavallaan niin kuin näihin nimiin antaa oman allekirjoituksensa. Avraham ja Sara. Ja sitten vielä 1 Mooses 22, vala. Hän vannoo valan vielä, joka koskee sitä maata. Nyt mun suuresti ihailemani Golda Meir, joka otti ja kuoli vuonna 1978, kun mä menin siihen maahan joulukuussa, niin hän kuoli. Mutta hän oli pääministerinä 69-74, eli Jom Kippur-sodan aikana. Ja hän totesi, joka ei ollut mitenkään uskonnollinen juutalainen, ainakaan julkisesti, niin hän totesi näin, että tämä maa on olemassa itsensä Jumalan itsensä antaman lupauksen täyttymyksenä. Olisi naurettava pyytää sitä perustelemaan omaa oikeuttaan olla olemassa, omaa legitimiteettiään. Niin näin totesi Golda. Mä oon tähän seuraavaan kuvaan ottanut vielä tämmöiset iskulauseet. Ikuinen Jumala, El Olam. 1 Mooses 21 loppu. Ikuinen Jumala, El Olam. Ikuinen liitto, Brit Olam. 1 Mooses 17. Siksi Am Olam, ikuinen kansa.
Jesaja 44. Siellä puhutaan muinaisaikojen kanssa. Se on Am Olam, ikuinen kansa. Ikuinen Jumala, ikuinen liitto, ikuinen kansa. Ja siksi myös Eivat Olam, ikuinen viha, josta kertoo esimerkiksi Hesekiel 35. Ja mä otan nyt sitten Hesekiel 35 muutaman jakeen. Koska sinä olet pitänyt ikuista vihaa, Eivat Olam, tämä on nyt Edomille jälleen, ja luovutit israelaisia miekalla tapettaviksi heidän onnettomuutensa aikana, niin totta kuin minä elän, sanoo Herra, Herra, minä vuodatan sinun veresi ja veri vainoaa sinua. Totisesti olet vihannut verisesti ja veri on sinua vainoava. Sinä sanoit niistä kahdesta maasta ja kahdesta kansasta, Israel ja Juuda. Ne ovat minun, me otamme ne omaksemme, vaikka Herra oli siellä. Sen tähden Herra, Herra sanoo, niin totta kuin minä elän, minä teen sinulle kiukkusi ja kiivautesi mukaan. Teen niin kuin sinä olet vihasi ajamana tehnyt heille. Kun minä tuomitsen sinut, minä tulen tunnetuksi noiden kansojen keskuudessa. Silloin sinä olet, tulet tietämään, että minä olen Herra. Minä olen kuullut kaiken, mitä olet halveksien puhunut Israelin vuoria vastaan ja sanonut, Israelin vuoret on niin sanotulla länsirannalla, Samarian alueella. Ne ovat autioina, ne on annettu meidän valtaamme. Te olette ylvästelleet suullanne minua vastaan ja puhuneet mahtavasti. Minä olen kuullut kaiken. Minä en enää anna sinun kuulla kansojen pilkkaa. Nyt Jumala puhuu juutalaisille. Eikä sinun tarvitse enää kärsiä kansojen herjauksia. Sinä et myöskään enää tee omaa kansasi lapsettomaksi, sanoo Herra, Herra. Eli maa ei enää, siellä ei enää kärsitä tuhoa ja kuolemaa ja raakuutta ja julmuutta. Ja tässä yhteydessä Hesekiel 35-39, kun tuli, että ne, siinä esiintyy 21 kertaa se, osoitan pyhyyteni siinä, mitä teen Israelissa, ja kaikki kansat tulevat tietämään, että minä olen Herra. Me ollaan kulkemassa tätä kohti, että Jumala puhuu YK:lle, kaikille kansalle, yhdistyneille kansakunnille, josta Golda sanoi, united, nothing. Yhdistynyt ei mitään, yhdistynyt nolla. Nyt mä hyppään tuohon seuraavaan. Tämä on tämä Mark Twain, johon mä jo viittasin, tämä kuuluisa amerikkalainen kirjailija, joka 1867 oli siellä Palestiinassa, ja hän totesi näin siitä, mitä hän näki silminnäkijänä. Hyvin lohduton kuva. Maa oli primitiivinen, kuuma, paljas, luotaan työntävä, masentava, hedelmätön, Jumalan kiroama. Tuskin puuta tai pensasta tuli vastaan missään. Jopa oliivipuu ja kaktus, nuo karujen ja kuivien alueiden sitkeät sissit, tuntuivat hylänneen maan. Palestiina elää haaveissa. Tulevaisuutta sillä ei ole tässä todellisuudessa. Tämä oli tilanne 1867, kun hän kävi maassa. Ja nyt me nähdään, millainen paratiisi on tullut nyt jo. Ja mä itse olin Negevissä, joka syntyi 1975. Eli Jom Kippur-sodan jälkeen, mä olin siellä 1978 ja 9. Se maa, autiomaa Negevissä, maa pestiin ja se oli kasvihuoneet ja siellä viljeltiin tomaatteja ja kukkia. Ja ne oli professoreita, tiedemiehiä anglosaksista maista, Australia, Etelä-Afrikka, Kanada, USA, englantia puhuvia juutalaisia, professoreita, jotka oli maanviljelijöitä siellä. Eli suuri ihme on siellä maassa tapahtunut. Niin mä aikaisemmin luin jo se, mitä hän sanoi siitä kansasta. Kaikki muu on kuolevaista, paitsi juutalaiset. Mikä on heidän salaisuutensa? Jos me ajatellaan tätä ihmettä, joka voidaan sanoa, Israelin kansa elää kaikesta huolimatta, Am Yisrael Chai, niin mä kirjoitin viime Karmen-lehdestä, joka on tuossa edessä, siitä ihmeestä, niin kun Bergen-Belsenin keskitysleiri vapautettiin, jossa Anne Frank kuoli, tapettiin, niin huhtikuussa 1945 ne vapauttajien joukossa oli brittejä ja siellä oli myös semmoinen rabbi tai semmoinen, joka oli juutalainen, joka piti sitten hartauden näille luurangon laihoille
hengissä selvinneille juutalaisille, se oli röykkiöt kuolleita juutalaisia Bergen-Belsenissä. Ensimmäisen sabbatin hän piti hartauden, he lauloivat hatikvan. Ja nämä luurangot laulo sen, mitä keuhkoista lähti. Odlo avda tikva teinu, vielä ei ole toivomme kuollut. Ja sitten sen, se on, jos te googlaatte, niin Bergen-Belsen hatikva, niin te voitte kuulla sen laulun. Ja sitten se rabbi sanoo siellä lopussa, Am Israel hai, Israelin kansa elää. Ja toinen kerta, missä niin kuin tähän törmätti, oli se, kun tämä Golda Meir oli syksyllä 1948, oli vastasyntyneen Israelin suurlähettilään Moskovassa. Ja nämä juutalaiset, joita oli yritetty erottaa omasta juutalaisuudestaan, omasta identiteetistään, ei saanut puhua hebreaa, opiskella hebreaa, ei saanut lukea raamattua, niin yhtäkkiä niin kun se oli 50 000 Sionin vankia, näitä Venäjän juutalaista, kun oli nämä syksyn juhlat, oli tämä Rosh Hashanah-juhla, siellä Moskovan suuressa synagogassa oli 50 000 juutalaista, ja ne huutaa siellä, Nasha Golda, meidän Golda, ja Am Israel hai, Israelin kansa elää. Siinä tilanteessa Stalin kääntyi Israelia vastaan. Niin Stalin oli Amerikan ohella tunnustamassa Israelin itsenäisyyden 48. toukokuussa. Mutta silloin hän tajusi, että hän jo onnistunut juurimaan pois tästä kansasta heidän identiteettiään. Ja heitä oli elähdyttänyt tämä Israelin kansan tai tämä valtakunnan syntyminen. Am Israel hai. Vuonna 2009 Benjamin Netanyahu vieraili Berliinissä Wannsee-huvilassa. Eli se oli se huvila, missä tehtiin ratkaisu. Runsaan tunnin kokouksessa ratkaistiin 11 miljoonaa juutalaisen kuolema. Ja niin kuin me kuultiin, mukana meidän 3000 juutalaista, joita Himmler tuli 42 kesällä hakemaan meiltä. Mutta Mannerheim sanoi, että meillä ei ole juutalaisongelmaa. Ja se oli arkkipiispa Kaila, jolle sitten Mannerheim soitti vielä. Ja Kaila sanoi tuolle Mannerheimille, että älä satu Jumalan silmäterään. Sakaria 2. Älä koske Jumalan silmäterään. Ja Mannerheim sanoi, että meillä ei ole juutalaisongelmaa. Ja Saksa ei sitten uhannusta aseveljyyttä, ja näin meidän juutalaiset pelastu 8 lukuun ottamatta. No joka tapauksessa Benjamin Netanyahu oli tässä Wannseen huvilassa 2009, jossa tämä ratkaisu 11 miljoonan juutalaisen tappamisesta tehtiin, ja hän kirjoitti vieraskirjaan sen vierailun jälkeen, Am Israel hai. Israelin kansa elää. Tämä seuraava kuva on tyypillistä Israelia. Nyt vuonna 2005 Israel luovutti Gazan näille palestinalaisille, ja sitten vuosi pari myöhemmin Hamas otti siellä vallan. Ja sen jälkeen raketteja on satanut siviilikohteisiin taukoamatta. Ja nyt niin kuin tämän lokan marraskuun aikana 10 000 rakettia siviilikohteisiin. Mitä te luulette, kuinka monta rakettia Suomeen voi ampua idästä? Yksi raketti, yksi ohjus, kaksi, kolme. Kuinka monta me suvaitaan? Pieni maa, Israel, taukoamaton raketti- ja ohjussade Gazasta. Ja nyt 10 000 pelkästään lokamarraskuussa. Ja nyt mitä tekee tämä taiteilija Yaron Bomb? Hän ottaa näitä, mitä on sitten löytynyt sieltä maastosta, pilvin pimein näitä ohjuksia, raketteja, ja hän takoo niistä silmiä hivelmän kaunista taidetta. Ja tässä on nyt esimerkiksi Israelin kartta ja ruusu, ja usein siinä on kirjoittu Am Israel hai, Israelin kansa elää. Ja materiaalista ei tule pula, sitä piisaa, ja Hamas hoitaa hänelle sen materiaalin. Tässä te näette näitä kauniita koruja, mitä tämä Yaron Bomb takoo näistä raketeista ja ohjuksista. Tämä on tyypillistä Israelia. Am Israel hai. Psalmi 83 on ollut tämän lokakuun jälkeen se psalmi, mitä Israelissa on rukoiltu taukoamatta. Ja tämä on nyt ystävän ja sotilaan haudalla tämä kuva. Jumala, älä ole ääneti, älä vaikene. Jumala, älä ole niin hiljaa.
He sanovat, tulkaa, hävittäkäämme heidät olemasta kansa, niin ettei Israelin nimeä enää muisteta. Esimerkiksi Iran ei koskaan puhu Israelista, hän puhuu rikollinen sionistihallinto. Ei koskaan Israelin sanaa käytä, Iran. Ja nyt kun ajatellaan sitä psalmia 83, jos te katsotte niitä, ketä siellä puhutellaan, siellä on Ismailin, Lootin, Esaun jälkeläiset, siellä on Amalek, Assur, eli nykyinen Irak, Filistea, Kaasan alue, Tyyros, Etelä-Libanon. Näitä puhutellaan siinä. He tekevät juonen. He sanovat, tulkaa, hävittäkäämme heidät olemasta kansa niin, että Israelin nimeä enää muisteta. Ja rukous päättyy tähän, saako he tietää, että sinä ainoa, jonka nimi on Herra, olet korkein kaikessa maassa. Ei Allahu Akbar, Allah on korkein, vaan sinä Herra olet korkein. Tähän päättyy psalmi 83 ja sitä on nyt rukoiltu Israelissa. Ja seuraava kuva näyttää sen, että tosiaan tulkaa hävittäkäämme heidät olemasta kansa niin, että Israelin nimeä enää muisteta. Israelin nimi, Israel, Jumala taistelee, El on Jumala, Jumala taistelee. Jeesus sanoi ennen kuolemaansa pojille, hän sanoi kaksi asiaa tilanteesta, joka edeltää hänen paluuta. Hän sanoi, maailmassa on oleva suuri viha tätä kansaa kohtaan, eli juutalaista kansaa kohtaan. Me eletään sen keskellä. Ja sitten hän sanoi toisen asian, teitä vihataan minun nimeni tähden. Ja nyt kun me ajattelemme tätä intersektionaalista rotuteoriaa, niin kaiken pahan alku ja juuri on juutalaiskristillinen arvomaailma. Se on se sortava porukka. Eli Israel ja Jeesuksen seuraajat, ne joutuvat tikunokkaan. Teitä vihataan minun nimeni tähden. Ja suuri viha tätä kansaa kohtaan. No Israel, Jumalan nimi, Jumala taistelee El. Ja sitten jos tässä on nyt tämä Jumalan pyhä nimi, JHWH hebreaksi, jos on kaksi kertaa toi H-kirjain. Ja nyt jos te laitatte siihen JHV ja D ja H, siitä tulee Jehuda, eli Juuda. Eli Juuda on melkein Jumalan nimi. Vain D-kirjain lisää. Ja mä uskon, että tässä on se ydin. Eli Jumalan vastustaja vihaa sitä Adonai, eli tämä Jumalan nimi, jota kantaa juutalaiset. Ja myös Jeesuksen seuraajat ja sitten Israelin nimi. Kaddafi vainaa aikoinaan ehdotti tämmöistä rauhan suunnitelmaa, että tulee yksi valtio ja sen nimi on Isratiina. Ei Israel, vaan Israel ja Palestina, Isratiina, eli Tiina taistelee. Ei tavallaan tästä yhtälöstä pudotettiin El pois. Jos mä ajattelen niin kuin Israelin ihmettä, että se on edelleen olemassa aktiivisesti vainottuna 4000 vuotta, ainoa saajuus on El, Jumala. Nyt ollaan loppusuoralla. Mä uskon, että tämä käännekohta oli 1967. Hyvin radikaali käännekohta. Mä tulin silloin uskoon. Mutta 7.6.67, helppo muistaa 7.6.67, se oli silloin, kun Jerusalem putosi juutaisen kansan syliin. Juutaiset yritti pitää Jordanian Husseinin sen sodan ulkopuolella, kesäsodan ulkopuolella, mutta Hussein usko Nasserin vakuuttelu, että suuria voittoja saavutettu tilanteessa, jossa jo oli Egyptin ilmavoimat ammuttu lentokentälle. Ne oli aamupalalla vielä ne lentäjät. Ja ne ammuttiin se ilmavoimat lentokentälle. Nasser vakuuttaa, että suuria voittoja on saavutettu. Ja Hussein usko ja tuli kolmen rintaman sota. Ja Jerusalem putosi yllättyneen juutaisen kansan syliin. Ja tämä tilanne, kun sitten tämä Motto Kuur, joka oli tämä komentaja Jerusalemin rintamalla, sanoi kaksi kertaa radiopuhelimeen, temppelivuori on käsissämme, harha baajit pia deinuu. Toistan, temppelivuori on käsissämme.
Siis käsittämätön tilanne. Ja nyt tämä Shlomo Goren, joka oli armeijan ylirabbi, Shlomo Puimatanner. Goren on Puimatanner. Shlomo Puimatanner meni temppelivuorelle, puhasi shofariin ja myös länsimuurilla ja sanoi, enää Messias puuttuu. Kaikki on valmista. Ja mä uskon, että tästä niin kuin käynnistyi tämä antisionismi, suuri viha Sionia ja juutalaista kansaa vastaan. Ja nyt niin kuin tämä käsite Nakba, jonka olette varmaan törmänneet, sitä YK:ta myöten nyt juhlitaan. Me pidetään sitä suurena ihminen, kun Israelin valtio syntyi uudelleen 14.5.48. Nyt YK viettää sitä katastrofin päivänä, Nakba. Ja Naksa 7.6.67 takaisku. Katastrofia takaisku, joka meillä on niin kuin suuri Jumalan ihme. Tässä se on maailman kiistelyn tontti. Tässä se on. Ja tähän tonttiin, tähän paikkaan Jumala kiinnitti pelastushistorian loppuun saakka. Ja tähän se tulee kiteytymään, tämä kamppailu, tämä taistelu. Ja tämä Al-Aqsa Flood, Al-Aqsa niin kuin tämä tulva viittaa juuri niin kuin tähän. Eli tämä on niin kuin kristiuskon ja juutalaisuuden ydintontti, ydinalue, johon kiinnitettiin pelastushistoria. Mitä teki YK:n turvaneuvosto? United Nations Security Council, UNSC. YK:n turvaneuvosto aatonaattona vuonna 2016 teki päätöksen, että tällä tontilla ei ole mitään tekemistä juutalaisuuden eikä kristiuskon kanssa. Se on islamin, perinteisen islamin pyhää aluetta. YK:n turvaneuvoston päätös. Tämä oli Obaman viimeisiä tekoja ennen kuin hän luopui vallasta sitten tammikuun alussa 2017, jolloin Trump tuli valtaan. Hän ei käyttänyt Amerikan veto-oikeutta tässä turvaneuvoston kokouksessa. Se oli läimäys vasten Israelin kasvoja ja myös kristittyjen kasvoja. Aatonaattona 2016 tätä arabimaailma juhli. Tätä päätöslausumaa 2334. Kaikki tiet vievät viime kädessä Jerusalemiin. Tässä näette Jerusalemin kolmen maanosan risteyksessä, Eurooppa, Aasia, Afrikka. Jumala sanoi Hesekielin kautta, tämä on Jerusalem, minä olen asettanut sen kansojen keskelle ja niiden maat ovat sen ympärillä. Tämä on ikivanha kartta, olette varmaan sen nähneetkin. Ja tässä te näette nyt arabimaailman ja näette, miten pieni on Israel. Sakaria yli 2500 vuotta sitten sanoi, että Jumala tekee Jerusalemista juovuttavan maljan ympärillä oleville kansoille. Musta juovuttava malja on erittäin osuva kuva fanaattisuudesta. Ei järjen kanssa mitään tekemistä, fanaattisuus. Juovuttava malja ympärillä oleville kansoille ja raskas kivi yhdistyneille kansakunnille. Kaikille kansoille. Tässä on nyt nämä arabimaat, jotka on siinä ympärillä. Tästä puuttuu nyt Turkki ja Iran, jotka eivät ole arabimaita. Ne ovat islamilaisia maita, mutta eivät arabimaita. Tässä oli marraskuun 11. päivä, oli arabimaiden ja islamisten maiden, näette siellä Turkin Erdoğanin ja ton Iranin johtajan mukana, oli Riadissa Saudi-Arabiassa kokoontuminen Israel-kysymyksen takia. Arabimaat ja islamisten maiden johtajat koontuvat pohtimaan, mitä tehdään. Ja nyt pari päivää sitten oli tämä Iranin ja Turkin kahdenkeskinen kokoontuminen 24. tammikuuta, jossa he antoivat täyden tuen Hamasin terrorille. Ja mä nyt oikeastaan ensimmäisen kerran nyt oikein kiinnitin huomiota siihen, että kun Hesekiel 38 ja 39 sanoo, että minä tartun sinuun, se oikeastaan hebraksi, minä käännän sinut ympäri. Sinä teet täyskäännöksen. Ja nyt näistä maista, jotka mainitaan Hesekiel 38, niin 7 maasta alueesta 4 on nykyisen Turkin alueella. Ja sitten siinä mainitaan myös Persia ja Libya, Pohjois-Afrikka ja sitten Sudanin alue.
Eli Pohjois-Afrikan alueet ja sitten nämä arabimaat, tai sitten niin kuin nämä Turkin alueet ja tosiaan Persi-Iran. Minä käännän sinut ympäri. Sinä teet täyskäännöksen. Mä nyt oikein kiinnitin huomiota tähän sanaan, minä käännän sinut ympäri, joka on raamattu kansalle käännöksessä oikein. No, mitä teki Turkki 1923? He kääntyivät länteen ja luoteeseen. Ja vuonna 1952 Turkki liittyi NATOon. Eli suunta oli, se oli sekulaarivaltio, ensimmäisen maailmansodan jälkeen maallistunut valtio, ei uskonnollinen valtio. Atatürk teki tämän päätöksen ja he suuntautuivat kohti länttä. Erdoğan tuli valtaan 2003 ensin pääministeriksi ja sitten presidentiksi. Ja silloin tapahtui käännös itään ja kaakkoon. Minä käännän sinut ympäri ja panen koukut leukoihisi ja vien sinut Israelin vuorille. Iranin täyskäännös tapahtui tammikuussa 1979. Mä muistan, mä olin se 78-79 vuoden vaihteen 3 kuukautta siellä Negevissä. Ja sitten viimeisenä viikkona, ennen kuin mä palasin sitten helmikuun lopussa Suomeen, niin mä liftasin mun ystävättären kanssa, me liftattiin se Siinaille, Peershmasta Siinaille. Muistan, me oltiin sotilaiden kyydissä ja sotilaat, se oli helmikuuta 79. Sotilaat pysähtyivät Eilatissa semmoisen pumppuaseman kohdalla ja sanovat meille, ei kahvikupillistakaan öljyä enää Iranista. Sitä ennen Iran ja Israel oli ollut ystäviä. Nyt kun te katsotte tätä karttaa, ensinnäkin, mitä te näette tässä? Kun te katsotte Irania, niin mitä te näette? Sehän on kissa. Mulla oli sellainen iranilainen oppilas tuo Nokialla aikoinaan, ja sehän sanoi, että se on niin kuin kissa. Se on vaaniva kissa, tämä Iran, Iranin kartta. Ja se on hiirikin merkitty. Kissa ja hiiri. Hiiri on tosin liian isona tässä. Ja silloin 1973, kun tasan 50 vuotta sitten oli tämä Jom Kippur-sota, silloin kysyttiin järkyttyneenä, onko tämä nyt se Gogin ja Magogin sota, josta Hesekiel 38 kertoo. Kaikki ei täsmänny, koska Iran oli silloin Israelin ystävä, Shahin aikana. Se ei sopinut se. Mutta kuvitelkaa, 73, niin 79 tammikuussa tilanne muuttui. Ja mä olin silloin siellä Israelissa, kun tapahtui tämä Iranin vallankumous. Khomeini tuli valtaan ja se oli kerrasta poikki. Israelista tuli verivihollinen. Ja sen jälkeen Iran on vihkiytynyt Israelin tuhoamiseen. Mä otan vielä tämän kartan esiin. Tässä te näette, miten Iran on edennyt. Iran, Irak, Syyria, Etelä-Libanon, oikeastaan Libanon on romahtanut valtio, ja sitten Hamas, ja sitten Jemen, tämä Huti-osasta Jemeniä. Eli Iran on edennyt Israelin rajoille. Siunatuksi lopuksi pari kuvaa vielä. Tässä on nyt Ottomaani-Turkin valta, jota nyt Erdoğan pyrkii palauttamaan tätä Ottomaani-imperiumia. Tämä on kuva vuodelta 1830. Nikolai ensimmäinen oli meidän saari silloin 1825-55. Häntä kuvasi, hän oli äärimmäisen hurskas, ortodoksia, hän oli itsevaltainen, autokratia, hän oli kansallismien nationalismi. Ja näähän istuu Putiniin erittäin hyvin, paitsi se voisi lisätä vielä vainoharhaisuus. Ei, tämä oli Nikolai ensimmäinen hurskas tsaari, joka aloitti Krimin sodan vuonna 1853. Oolannin sota, kauhia Oolannin sota. Se kesti vuoteen 56 ja Venäjä hävisi. Se syy tähän sotaan oli se, että Nikolai ensimmäinen pyrki Jerusalemiin vapauttamaan pyhät paikat Venäjälle. Se suunta oli Jerusalem. Mutta Ranska ja Englanti ei ollut samaa mieltä asiasta. Ja he tulivat Turkin tueksi. Ja Venäjä hävisi sen sotaseikkailun. Ja se Krimin sota päättyi 56. Miksi mä otin tämän esiin? Nämä on näitä Jumalan ajoituksen ihmeitä.
Nimittäin mulle Jerusalem tai Jumalan kello käynnistyi vuonna 1857. Eli Krimin sodan seurauksena, joka päättyi vuonna 1856, Turkki kiitollisuudesta Englannille ja Ranskalle, kun ne tuli apuun Venäjää vastaan, niin antoivat oikeuden ei-juutalaisille lunastaa alueita Jerusalemista. Siihen saakka se oli kiellettyä. Ja mitä teki Mooses Montefiore? Tämä Victorin, kuningatar Victoria, hovin tärkeä virkamies, erittäin rikas, hyväntekijä. Hän osti heti tontin muurien ulkopuolelta ja rakennutti tuulimyllyn, Montefioren tuulimyllyn 1857. Ja tämä tuulimylly on mun mansikkapaikka Jerusalemissa. Miksi? Koska se on kaunis paikka ensinnäkin tämä alue, mutta toiseksi se, että mulle se on signaali, merkki siitä, milloin Jumalan kello käynnistyy uudelleen hänen maalleen, hänen kansalleen, hänen kaupungilleen. 1857. Nyt tämä alue, jonka sitten tämä Mooses Montefiore lunasti, hän käytti vähän aivopesoa, hän antoi sen nimen Mishkenotsha Ananim, eli huolettomat asuinsijat, Jesaja 32:18. Kun porukka pelkäs muuttaa muurien ulkopuolelta turvallisuussyistä, niin Montefiore antoi tämän nimen huolettomat asuinsijat. Ja sitten toinen alue, joka tuli sitten siihen viereen vähän myöhemmin, Jesaja 63:12, Mooseksen oikealla puolella, Jemin Moshe. Eli nämä on ensimmäiset alueet, jotka syntyivät muurin ulkopuolelle. Ja Sakaria 2 sanoi, että tulee aika, jolloin on niin paljon porukkaa Jerusalemissa, että muurit eivät pysty pitämään sitä porukkaa sisällään. Ja tämä käännekohta oli tämä 1857. Vielä 2 kuvaa. Jeesus sanoi, tässä on ensinnäkin Jeesuksen nimi hebreaksi, Yeshua. Jos te laskette ne sakarat, tuo 7 sakaraa, se on vähän niin kuin menora, voitte laittaa sinne soihdut, että sakarit, ne pääsivät, tulee menora, minä olen maailman valkeus. Jeesus sanoi, kun te näette näiden asioiden alkavan tapahtua, nostakaa päänne. Vapautuksen hetki on lähellä. Mutta Jeesuksen tulo tulee merkitsemään myös kostonpäivää, jomnakam. Minkä takia? Sionin riita-asian tähden. Jesaja 34:8. Sionin kiista-asian, Sionin riita-asian tähden minulla on koston päivä. Mä luen siunatuksi lopuksi psalmista 2 osia. Maan kuninkaat nousevat ruhtinaat yhdessä, pitävät neuvoa Herra ja hänen voideltua vastaan. Katkaiskaamme yltämme heidän kahleensa, heittäkäämme päältämme heidän köytensä. Hitler sanoi, että juutalaiset ovat antaneet maailmalle ihmiskunnan 2 haavaa. Toisen ruumiiseen, ympärileikkaus, ja toisen omaan tuntoon. 2 haavaa. Siksi kaikki juutalaiset on tapettava. 2 haavaa ihmiskunnalle. Ympärileikkaus, ruumiisen ja haava, eli oma tunto. Eli katkaiskaamme heidän kahleensa, heittäkäämme päältämme heidän köytensä. Hän, joka istuu taivaassa, nauraa, Herra pilkkaa heitä. Silloin hän puhuu heille vihassaan, kauhistuttaa heitä kiivaudessaan. Minä olen asettanut kuninkaani Sioniin pyhälle vuorelleni. Minä olen asettanut, hebras on tämmöinen kuin profeetallinen perfekti. Asia on niin varma, että sitä puhutaan jo perfektinä, olen asettanut. Korostaa sitä varmuutta, näin totisesti tulee tapahtumaan. Olen asettanut kuninkaani Sioniin pyhälle vuorelleni. Tulkaa siis järkeen ne kuninkaat, ottakaa nuhteesta opiksenne maan tuomarit. Palvelkaa Herraa hänen pelossaan, iloitkaa ja vaviskaa. Suudelkaa poikaa, ettei hän vihastuisi, ettekä te suistuisi tieltä, sillä hänen vihansa syttyy äkkiä. Autuaita ovat kaikki, jotka häneen turvaavat. Autoit ovat kaikki, jotka hänen turvaavat. Voidaan sanoa, että 2 sanaa, 2 lausetta. Niille, jotka turvaavat Jeesukseen, kehotus kuuluu, nostakaa päänne, hän tulee. Muille,
Se kuuluu, varokaa, hän tulee. Nostakaa päänne, hän tulee. Varokaa, hän tulee. Ja viimeinen kuva. Hän, joka Israelia varjelee, ei torku eikä nuku. Ja hyvä on Herra, turva ahdistuksen päivänä, josta Jeesus sanoi, että sen kaltaista ei tule olemaan, eikä ollut eikä tule olemaan. Yom Tzaraa, ahdistuksen päivänä. Hyvä on Herra, turva ahdistuksen päivänä. Hän tuntee ne, jotka luottavat häneen. Ei härän päivää, niin kuin Etelä-Pohjanmaalla sanotaan. Jos me turvaudutaan häneen, hän tuntee, hän näkee sydämen, hän tuntee ne, jotka luottavat häneen. Aamen. Anteeksi, meni vähän överiksi.